Moikka! Tämän päivän reseptissä kokkaillaan oikea herkkupala, koska tehdään tällaisesta kananpaistileikkeestä one pot tyylinen riisiateria. Eli idea on siinä, että heitetään riisit tänne pannulle tuommoisen kananliemikuution sekä pienen bissen kanssa. Kohta tullaan marinoimaan nämä meidän paistileikkeet tällaisessa maustehässäkässä, johon palataan kohta. Palataan myös kohta siihen, että miksi mulla on täällä enemmänkin börstaa pöydällä. Mutta idea on tosiaan siinä, että riisit paistuu tuolla pannun alla, heitään kanat siihen päälle, sitten vähän ananassuikaletta sekä juustoraastetta päälle. Ja noin puolessa tunnissa meillä pitäisi olla erittäin helppo yhdessä astiassa tehty kananherkku, ja sitten mä tuun käyttää tässä pikkasen myös tällaista tulista twistiä. Mulla on poppamiehen pari erilaista kastiketta, aged jalapeno ja klassikki. Voi käyttää myös wingsaucea, tulee erinomainen, mutta nyt kun mulla oli nämä kastikkeet tässä, niin mä tuun käyttää niitä tänään wingsaucen sijaan. Mutta pidemmittä puheitta, lähdetään suorittaa, ja ihan ensimmäisenä laitetaan nämä kanat tällaiseen nopeeseen dry rubiin. Ja reseptihän luonnollisesti löytyy tuosta alta, niin ei tarvi muistaa määriä, mutta tosta pikkasen valkosipulijauhetta, ehkä yksi teelusikka, sama määrä sipulijauhetta, savupaprikaa semmonen ehkä 2 teelusikkaa, 1,5, antaa mukavaa aromia ja sitten vielä väriä. Sitten voit laittaa haluamisia yrttejä, mä nyt laitan vaan timjamia tällä kertaa tonne, ehkä 1,5 teelusikkaa ja 1 teelusikka. Sitten jos tykkäät tulisesta, niin vähän chili, jotain jauhetta, suolaa, semmonen 1,5 teelusikkaa, musta pippuria, olisiko siinä teelusikka. Siellä meidän mausteseos, sekoitellaan vähän sen, otetaan tästä kanat, sinne vaan mausteeseen, tuo kannattaa noukkia tuolta peks, pestään kädet. Sitten pussi kiinni, ehkä pienemmälläkin pussilla olisi selvinnyt tällä kertaa, ja sitten vaan sheikkaillaan. Sitten se tohon sivuun. Ja nyt mennään peseen riisi. Eli mulla on tässä basmati riisiä, mutta varmaan jasmin riisikin voisi käydä tähän tai ihan mikä vaan riisi. Eli käydään huuhtelee kunnolla nää niin, että vesi valuu kirkkaana läpi. Näin, ja sen voi jättää siihen. Ja tässä kohtaa pari sanaa oluesta. Oluthan on tunnetusti erinomainen juoma nautittavaksi silloin tällöin pienissä määrin. Mutta oluesta on paljon muuhunkin, ja tänään tullaan käyttämään sitä nimenomaan tässä kokkailussa. Se antaa ihan jo oman makunsa puolesta erinomaista makua sekä aromia tietynlaisiin aterioihin, ja sehän on ihan hauska välillä pikkasen koittaa, jos sieltä saisi jotain uusia twistejä. Mähän on tehnyt pizza taikinaankin bisseen, mutta oikeastaan minkä vaan nesteen sä voit yrittää korvata oluella tai siiderillä tai viinillä. Ja tänään tullaan tekemään niin sanottua olutriisiä. Ja nyt nämä oluet, mitä mulla on tässä käsillä, on tullut pien webshopista. Mä pistän linkin tonne alle. Suomalainen yritys, oluet tulee Virosta. Kaikki verot maksetaan Suomeen. Homma täysin laillista. Koodilla resepti Mikko saat tällaisen mukavan kangaskassin vielä kaupan päälle, missä on sitten hienoa kuljettaa niitä sun ihania börstiä. Ja tuolta kaupasta mä haluan highlighttaa pari eri merkkiä, mitkä on jopa ihan suotuisan hintaisia. Nämä Arbuksen tuotteet, erittäin hyvä hintalaatusuhde, huippuolut ja sitten tää maailman parhaita pilssejä, Vinohradskin tsekkipilssi, aivan fantastinen pilssi. Tänään ei tulla käyttää sitä tässä kokkailussa, vaikka lagertyylistä aluutta tullaankin käyttämään. Tässä on Jenkeistä Barrier Brewingin ja Other Halfin 4,6-potkunen pilssi, jota tullaan käyttää tässä kokkailussa tänään. Ja sitten kokkailujuomaksi valikoitui tämä Euroopassa mainetta niittänyt Karas Brewing, niiltä tämmönen Renko-niminen West Coast IPA. Otetaan siitä heti ensimmäisenä pikku maistiaan, mä en tätä vissiin ikinä juonutkaan. Ihana tuoksu. Karaken oluet on niin hyviä. Mä dikkaan niistä todella paljon. Joillakin videoilla ollaan käytykin siellä Karake Brewingin mestoilla Barcelonassa, mutta ne on eri videoita ne. Jos siis haluat bissee ympäri pallon todella laajasta valikoimasta, taatusti suomalaisittain ja laillisesti, mene pien webshopiin, tuossa on linkki alla. Ja muista se koodiresepti Mikko, niin saat sitten kassin. Mut jes, nyt jatketaan hommia. Maistetaan sitä nyt vielä kerran. Laadun tarkistus. On hyvää. On hyvää. Jep, mitäs mä nyt olin tekemässä? Niin, tosiaan nyt pilkotaan sipulit ja valkosipulit. Sitten paistellaan ne kanan kanssa tuossa pannulla. Tää on kyllä tämmönen aikamoisen mega sipuli, mutta pistetään se puoliksi. Tän toisen puolikkaan mä käytän johonkin muuhun. Ja tää toinen puolikas tulee sitten tähän ateriaan. Eli tästä vaan pientä silppua. Noin. Kylläpäs leikkaa hienosti tää veitsi, kun se on terotettu taas. Sitten pari valkosipulia. Ja mä murskaan sen tollain pieneksi ja sitten tästä vaan
leikkelin. Ja leikkelin sormeenkin. Just kun menin kehu, että kuinka terävä toi veitsi on, niin... Sormillähän se tuli, mutta se kuuluu tähän kokkaukseen välillä. Näin. Nää kevätsipulit tulee sitten vasta myöhemmin koristeeksi. Ja niin kuin näkyy, mulla on tässä kaksi eri pannua ihan tarkoituksella. Eli ekana tullaan tässä toisessa pannussa kuulottaa vähän sipuleita, ruskistaa kanoja ja sitten tänne toiseen pannuun heitetään noin riisit ja kaikki muut myöhemmässä vaiheessa muhimaan. Mut joo, nyt voidaan ottaa tähän vielä nokare voita. Eli tosta vähän voita pannulle ja pannu voi laittaa aika pienelle lämpötilalle. Sinne vielä vähän paistoöljyäkin ja siitä sipulit ineen. Niitä muutama minuutti tuossa pyöritellä. Voidaan heittää ne tänne toiselle pannulle. Jätetään toi rasva tohon, mitä tosta jäi. Toiselle pannulle myös höyki päälle. Ja taas aika pienelle. Tuolla voidaan vähän suurentaa lämpötilaa. Ei muuta kuin kanat tirisemään. Vähän sen väriä molemmille puolille. Tässä välissä voidaan kääntää kanoja. Hyvää väriä tulee tuohon pintaan. Just tollasta haetaan. Sitten tässä mulla on kiehuvaa vettä. Sekoitellaan sinne tällainen kanaliemi. Sitten täältä riisit suoraan tähän pannulle. Levitellään ne tähän tasaisesti näiden sipulien kanssa. Noin. Ja tänne bileisiin messiin tää kanaliemi. Hienoa. Sitten vähän lisää lämpöä, että alkaa ihan pienesti kiehumaan. Meillä on täällä hyvä vaihe nyt menossa. Riisit ihan pienessä kiehumispisteessä. Kanat valmiita tänne toiselle pannulle. Eli tosta vaan kanat tohon päälle. Ja tätä ei kannata heittää hukkaa, eli nääkin ehdottomasti kaikki vaan tänne. Sitten tästä meidän Barrier Brewingin pilssiä. Ihana kana, laadun tarkistus. Nätin näköinen olut, tämmönen vaalean kullan kellertävä. Okei, todella mieto. Jos ostatte pilssiä, niin ostakaa tätä vinoharskia. Tää Barrier ei ole kyllä ihan oma lemppari. Ei ole paha, mutta todella mieto maku. Joka ei välttämättä ole huono tähän kokkailuun. Eli tästä vaan bissee ympärille. Oh yes. Meillä on tässä 10 minuuttia nyt aikaa nauttia tätä olutta. Ja sen jälkeen pistetään ananasta tuohon päälle ja sitten vielä raastetaan juustoa tuohon, niin semmoinen 5-6 minuuttia ja meidän ateria on valmis. Erittäin helppoa ja erittäin hauskaa. Ai niin, mitä meinas unohtua? Chilikastikkeet, jos sellaisia haluat laittaa. Mä nyt laitan tosta vähän tällaista aged jalapenoa ja sitten vielä classic hot saucea, niin saadaan vähän erilaisia chilimakuprofiileja tänne. Näitähän voi lisätä sitten myöhemminkin, jos haluaa. Ja sit mä unohdin tän Worcestershire sauce, niin heitään muutama tippa sitäkin tänne. Noin. Ja vielä semmonen huomio, että nyt kannattaa katsoa tää nesteen tasoa tässä. Eli jos tuntuu siltä, että nestettä on liian vähän, niin heität vaan vähän lisää bissejä tai vettä tai kanaliemikuutioon, niin hyvä tulee. Kanttaa ei vielä tässä kohtaa tarvii. Näin! Nyt 10 minuuttia myöhemmin avataan meidän ananaspurkki. Heitellään tänne jokaisen kanan päälle tällainen ananaspala. Ja no ei me heitettykään kuin 4 päälle, kun ei niitä ollut enempää. Sitten täältä juustoa ja raastetaan tähän päälle. Näin. Ja nyt tässä kohtaa toi kansi kannattaa laittaa päälle, niin toi juusto sulaa tonne kivasti ja ananaksetkin lämmittyy. Sitten ehkä semmonen 5-6 minuuttia musta tuntuu, että riittää. 6 minuuttia mennyt, lämpö pois ja katsokaa mitä täältä tulee. Siihen päälle vähän vihreätä ja voin kertoa, että tää homma tulee olemaan hyvää. Kattokaa tota. Jos mulle tuotas tämmönen annos eteen, niin mä sanoisin, että se näyttää erittäin hyvältä. Ja nää tuoksut sitä paitsi on ihan sairaan hyvät kans täällä. Vau. Wow. Tää taas tosta lautaselle ja maistellaan. Annetaan se ihan vähän jäähtyä, se on ihan superkuumaa. No, se nyt on vähän kuumaa, mutta ei se mitään. Ruoan pitää olla lämmintä. Tää on helppo ateria myös siinä mielessä, että sä tiedät milloin se on valmista, kun riisi on valmista. Maistetaan meidän riisiä. Mm.
Wow. Aika next level. Se on imennyt kaikki noin maut tuolta kanasta, kastikkeesta, bissestä, chilisooseista. Todella hyvä. Kanaliemestä ja sitten tää meidän kana. Siis paistileike tässä on erinomainen valinta. En tiedä näkyykö kameralle, mutta extra juicy, moist. Niin mehukas, että juicit vaan tirskuu ympärille. Oh, wow. Tuo mausterubi tuossa pinnassa, mukava paistopinta. Ihan on törkeä hyvä. Ananasta, juustoa, riisiä, kanaa. Ja kuinka helppoa. Come on. Älyttömän hyvä ateria. Tässä teille erinomainen arkiruokavinkki. Voi modata oman maan mukaan, mutta idea on se, että ateria on valmis puolessa tunnissa. Helpot, yksinkertaiset raaka-aineet, kuitenkaan mausta yhtään ottamatta pois. Käy ottaa pois pienestä bishet, käytä koodia reseptimikko. Tää jakso alkaa olla tässä. Kiitos paljon, jos katsoit tänne asti. Ei muuta kuin seuraavia jaksoja, seuraavia seikkailuihin. Se on adios. Ai että, onpas mukava lounas. Tää kaikessa helppoudessaan ja komeudessaan ja hyvyydessään on 9,5/5.